Tässä maailman top 10 ällöintä faktaa, joita et halunnut tietää. Warning! This video cannot be unwatched. Sinua on varoitettu. 10. Vanilja käytetään aromia, joka on peräisin majavan anaalirauhasesta. Kyllä, majavan anaalirauhasesta. Mieti tätä seuraavan kerran, kun syöt herkullista vanilja Tämä on niin sanottu luontainen vanilja-aromi, ja sitä saattaa löytää muistakin vaniljamakuisista tuotteista. Vegaanin ruokavalio alkaa kuulostamaan aika hyvältä, eikö vain? Tämä fakta sai minut pohtimaan, että maistuukohan minunkin anaali vaniljalta. Tein tieteellisen kokeen ja vastaus on ei. Oh dear god vastaus on ei. Yhdeksän. Jos silmäsi punoittavat ja kutiavat uimahallissa käynnin jälkeen, se ei johdu kloorista, vaan virtsasta. Virtsa reagoi kloorin kanssa ja tämä saa sinun silmät punoittamaan. Eli se johtuu virtsan ja kloorin kemiallisesta reaktiosta. Eli jos silmät punoittavat uinin jälkeen, joku on kussut veteen ja sitä on todennäköisesti tullut myös suuhusi. Yhden tutkimuksen mukaan noin yksi viidestä ihmisestä myöntää virtsanneensa uimaaltaaseen. Minä en ole kyllä ikinä kussut uimaaltaaseen, mutta tortut olen vääntänyt muutaman kerran. Kahdeksan. Vahtokarkeissa on liivatetta. Liivate on ruoka-aine, jota valmistetaan sian nahasta ja sian luuytimestä sekä naudan ja sian suolista ja jänteistä. Liivatetta löytyy myös monesta muusta karkista ja jogurtista. Muumitikkareissa ei ole lainkaan liivatetta. Ja tästä syystä minulla on usein muumipapan tikkari suussa. Sitä on mukava imeä ja nuoleskella. Joo, nyt taas mennään vähän liian pervoksi. Myönnän. Seitsemän. Onko sinulla bakteerikammo? Tiesitkö, että ihmiskehossa elää noin 39 biljoonaa bakteeria, joista noin 1,5 biljoonaa elää ihosi pinnalla? Vain kädessäsi voi elää yli 150 eri lain bakteereita, ja 80 miljoonaa bakteeria siirtyy suusta suuhun suudelman aikana. Vaarallista tämä ei kuitenkaan yleensä ole, jos sulla on kaveri, jolla on bakteerikamma. Tässä pieni vinkki jäynästä, jonka voit tehdä hänelle. Oikea pränkki, jonka kuvasin 2010. Nice. And Sillä tämä on top 10 lista. Älymät faktat on vielä paljastamatta. Tässä numero 6. Sillä ihminen koskee nykyään jatkuvasti puhelimeensa. Tutkimusten mukaan keskiarvo älypuhelimen pinnalla on kymmenen kertaa enemmän bakteereja kuin vessanpytyn kannessa. Yhden tutkimuksen mukaan joka kuudennen älypuhelimen pinnalla on pieniä määriä ulostetta. Mieti tätä seuraavan kerran, kun kosket kaverisi puhelimeen. On myös hyvin todennäköistä, että kaveri on, miten mä nyt sanoisin tämän, koskenut itseänsä ennen kuin hän koski puhelimeensa. Viisi. Keskiarvo suklaapatukassa on vähintään kahdeksan hyönteisen palasta. Ötäkän palasia saattaa löytyä myös monesta muusta ruokatuotteesta sillä ötökkä saattaa tarttua mukaan joko sadonkorjuun, kuljetuksen tai valmistuksen aikana. Yleinen ötökkä, jonka palasia löytyy ruoasta, on torakka. Mmm, torakka. Tämä ei kuitenkaan ole ongelma, sillä ötökät ovat erittäin terveellinen proteiinin lähde. 4. Tutkimusten mukaan yksi kymmenestä ihmisestä ei pese käsiään Vessakäynnin jälkeen. Joidenkin tutkimusten mukaan tämä numero on vielä huomattavasti korkeampi. Tämän jälkeen ne koskee ovenkahvoihin, puhelimeen sekä hedelmiin ja vihanneksiin kaupassa sekä hissin nappeihin ja kaikkeen muuhun, mihin ihmiset yleensä koskevat. Kaupan ovenkahvaan on voinut päivän aikana koskea melkein yhtä monta ihmistä kun mitä on koskenut äitisi <tri> Eli pieniä määriä paskaa saattaa olla periaatteessa joka paikassa. Ja tässä välissä, ennen maailman ällöintä top kolmosta, pyytäisin sinua ystävällisesti tykkäämään videosta, sillä sen tekemiseen meni paljon aikaa. Kiitos ja jatketaan, jos uskallat. Kolme. Oletko ikinä huomannut, että joissain lihatuotteissa lukee lihan verrattavat valmistusaineet. Tiedätkö, mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tuote saattaa sisältää herkullisia ainesosia, kuten eläinten nahkaa ja elimiä. Elimet, joita saatetaan käyttää, ovat esimerkiksi munuainen, sydän ja maksa. Näitä aineksia löytyy usein halvoista lihapullista ja nakeista ja aika varmasti myös monesta koulun ruoasta. Nämä lihaan verrattavat valmistusaineet on hyvä huhdella alastölkillä ES-energiajuomaa, joka sisältää 100 prosenttia halpaan energiajuomaan verrattavia ainesosia, eli kirahvin kusta. <töntö> Toivottavasti ES ei haastaa mua oikeuteen. Kaksi. Jos olet oluen ystävä, haluan kysyä sinulta jotain. Oletko kuullut sellaisesta ainesosasta kuin isinglass? Isinglass on siis englanninkielinen sana. En tiedä, mitä se on suomeksi, sillä Google Translate ei osannut kertoa. Joka tapauksessa isinglass on oluessa käytettävä liivate, joka valmistetaan kuivatuista kalan virtsarakoista. Tätä ainetta käytetään oluen kirkastamiseen. Se on ehkä hieman ällöä, mutta olut on niin tärkeä ravinnon lähde, että sitä ei oikein voi jättää pois ruokavaliosta. Yksi. Kun vessa haisee... Hmm... Miten mä nyt tämän sanoisin? Paskalle. Se johtuu siitä, että paskamolekyylit ovat matkustaneet nenääsi. Eli olet hengittänyt toisen henkilön ulosten molekyylejä. Ja kun vedät vessan, se luo massiivisen paskahiukkasten pilven, joka leviää huoneeseen. Usein käytetyissä julkisissa vessoissa saattaa leijua lukuisan ihmisen paskamolekyylejä. Tämän takia minä paskannan aina läheiseen pusikkoon, jotta minun ei tarvitse hengittää toisten ihmisten ulostetta. Minä olen Kierro ja haluan sekä viihdyttää, että vaikuttaa. Jos tykkäsit videosta, tilaa mun kanava. Tilaa mun kanava. Tilaa mun kanava. Valitse seuraavaksi jompikumpi näistä todella hyvistä videoista.